yksi semmoinen aika tyypillinenkin suomalainen keino selviytyä on tämmöinen, koska se on se niin kuin marttyyriys tai niin kuin marttyyrin roolin etsiminen. Ja me ei välttämättä tarvitse nähdä sitä positiivisena tai negatiivisena ilmiönä. Ja me voidaan nähdä sitä monipuolisesti. Mulla on vieraana Janne Viljamaa. Janne on sosiaalipsykologi ja hän tätä asiaa paljon pohtinut ja tutkinut. Tervetuloa lähetykseen, Janne. Kiitos. No, marttyyrius on tietenkin monelle suomalaiselle tuttu ilmiö. Mä tiedän, minkälaisia kaiken näköisiä tunnesiteitä se sana tuokaa meille mieleen, mutta mistä marttyyrit oikein tulevat? Menneisyydestä. Niin. Mä en tiedä, onko se kovin muodikasta olla marttyyri nykyään, koska on tutkittu esimerkiksi hänen kolmekymppisten arvomaailmaa, niin se on yhä minäkeskeisempi. Ja ehkä mummo, pappa, oli enemmänkin aikoinaan marttyyri. Mutta siis tavallaan nykyisinkin se on ihan mahdollista. Marttyyri uhraa itsensä yhteisö eteen ja hän tarvitsee tavallaan semmoisen niin kuin avuttoman tai kädettömän. Ja kyllä se liittyy, niin kuin, mä oon kirjoittanut 14 kirjaa ja tämä itsetunnon voima on nyt 14, mikä on taitossa. Mutta tavallaan niin kuin, tämä, sanotaan, että niin kuin addiktilla esimerkiksi on tämmöinen addiktienkeli, joka mahdollistaa addiktion. Ja tavallaan se addiktienkeli on semmoinen, joka kantaa äijälleen sorbuspulloon malmialkosta. En mä tiedä, jos tuossa alkoi, mä en olekaan ollenkaan itse. Mutta tarkoitan sitä, että tai äiti, joka tuo pakastepizzaa pojalle, että poika voi pelata PlayStationin niin kaikki yöt, niin siis tavallaan se kasvattaa, se tarvitsee sen reppana, se tarvitsee sen, jotta hän tuntee itsensä tarpeelliseksi. Mutta kun toinen kasvattaa kädet itselleen, niin silloin tavallaan se marttyyri on tarpeeton. Niin se on jännä, että se niin kuin pitää toisen pienenä. Hyvä itsetuntoinen ihminen kasvattaa toiselle kädet, marttyyri tarvitsee sen reppanan. Et siinä on jotain semmoista outoa narsismiin vivahtavaakin, mitä marttyyri tietysti niin kuin tiedostaa. Onpas mielenkiintoinen aihe. Aivan törkeä hyvä. Ja siis tämä marttyyrin, minä marttyyrin kirja kertoo tästä, mutta tavallaan se, että se on niinku narsismin niinku kääntöpuoli. Niinku marttyyri, tai niinku, mä yritän selittää sen näin, että jos ihminen on narsisti, niin hän on niinku keisariuudet vaatteet. Keisari käppäilee munasillaan, kukaan ei uskalla huutaa keisarille, että sulla ei ole vaatteita. Ainoastaan lapsi, joka ei tarvitse pelätä, niin karjasee, että hei keisari, te olette alasti. Mutta niin kuin marttyyri, niin siis tämä narsisti tarvitsee hovin, mutta marttyyri tarvitsee kädettömän. Mutta esimerkiksi opettajan tehtävähän on niin kuin kasvattaa kädet ja oikeastaan paras tapahan opettaa nälkäistä on niin kuin antaa hänelle onki eikä kalaa. Koska ne kalat syödään nopeasti ja kohta on taas nälkä, niin parempi opettaa onkimaan, mutta sitä ei marttyyri tee. Jos mietitään sitä alkuperäistä ajatusta marttyyristä ja mietitään sitä semmoinen, sehän tulee tuolta kuitenkin kristillisestä puolesta, me voidaan ajatella. Mä oon elämänkatsomusten opettaja, hyvä. Niin, mä mietin sitä, että siinä jotenkin kuitenkin määritellään sitä asiaa semmoisena niin kuin vapaaehtoisena tuhoutumisena, jotenkin semmoisen niin kuin oman aatteen tai ideologian tai uskon puolesta. Oletko mä aika kaukana niin kuin tästä marttyyrikäsitteestä? Ei oikeastaan yhtään. Sehän on ihan sama asia. Siis mä olen elämänkatsomusten opettaja. Ja mun mielestä siis Jeesuksen opetus, niin kuin johtamistyyli on nerokas. Ja mun mielestä tää on niin kuin pomohan voi olla semmoinen pikku narsisti, joka istuu kopissa pelaa Tetristä. Ja tavallaan hän on hirveän tärkeä korostaa sitä, että kuka on yläpuolella ja kuka täällä määrää. Ja alistaa niin kuin alempana olevia. Mutta Jeesushan pesi opetuslasten jalat. Niin arvostan tätä tyyliä. Että hän on niin kuin, ja Jeesuksen parhaita ystäviä oli Maria Magdalena prostituoitu. Niin tässä on niin kuin oikea meininki, että hän ei luokitellut ihmisiä sen aseman mukaan, vaan hän seurusteli prostituoidun kanssa, pesi opetuslasten jalat ja potkasi kumon rahanvaihtajien pöydät. Mutta nykyään me niin kuin kummarretaan tällaisia rahanvaihtajia. Ja siis jos Trumpilla on rahaa, niin sanotaan, että ei sillä ole väliä, rahaa ei haise, että miten se on ne rahat hankkinut. Kunhan silloin vaan rahaa, niin siis myöskin tämä, että se moraali on tätä, että kumarretaan näitä ihmisiä, mutta mä joudun joka haastattelussa näkään niin lainaamaan mummoa, joka sanoi, että puliukkokin on kuin lapsi. Eihän kukaan, niin kun mä kysyn, että mikä sus tulee isona, no sus tulee astronautti ja sus tulee joku pyhäkouluopettaja, niin ei kukaan niin viittaa, sanoo, musta tulee spurgu. Mutta kuitenkin se, että se on
ikävien yhteensattumien summa, kun menee työ ja asunto ja akka lähtee ja ihminen niin kuin joutuu pohjalle. Mutta tavallaan niin kuin, kelle vaan voi sattua ikäviä asioita, mutta iso ihminen tajuaa, että ne voi sattua myös niin kuin omalle kohdalle, eikä lähde luokittelemaan ihmisiä niin kuin autoritäärisesti ylhäältä alas. Sen ei tarvitse niin kuin painaa toista nostaakseen omaa arvoa. Aivan, juurikin näin. Mä mietin sitä mielenterveysteemaa liittyen tähän marttyyriyteen, ja ehkä mä vielä mietin sitä, just sitä ajatusta, että onko tämä tosiaankin vapaaehtoista. Jos ajatellaan se vanha ajatus siitä, että joku ihminen vapaaehtoisesti heittäytyy marttyyrin rooliin, ja jotenkin semmoinen niin kuin kärsivä saa kirkkaimman kruunun, niin näetkö sä, että tämä on vapaaehtoista? Voi olla vapaaehtoista, jos on myöskin tiedostamatonta. Eli mun mielestä, jos on semmoinen tunne, että on jatkuvasti tappiolla, joutuu kärsimään, tekemään muille. Siis marttyyri on semmoinen just mamma, joka valittaa, että on hirveä sotkusta ja kerää kuitenkin lopuksi kerää kaikkien murkkujen sukat lattialta ja paidat pyykki. Se kuitenkin tekee. Niin tämä on jännä, mä pystyn viittaa Janne Villemaa kirjoja omassa joka lauseessa, mutta tarkoitan sitä, että mä oon tehnyt Käytä kiukkoisi -kirjan myöskin, niin sen tarkoittaa sitä, että jos ihmiset puuttuu semmoinen tietty jämäkkyys, niin tästä on tullut verbi, lopeta se kynnysmattoilu, eli mun mielestä on aika hauska verbi, ihminen, joka osaa puolustaa omia rajoja, asettuu suosiolla kynnysmatoksi, mutta kuitenkin tekee, niin meidän täysin niin kuin vaatimukset, pidetään yhteinen kokous ja pannaan siivousvuorot paperille ja jaetaan ja sitten annetaan sanktiot ja palkkiot, niin semmoinen niin kuin jämäkkyys ja vaatimusten selkeä esittäminen mitattavassa muodossa, niin sä voit päästä, mutta ilman, jos sä oot suomeksi sanottuna vähän nyhverö, niin sä joudut valitettavasti elämässä kynnysmatoksi usein. Ja myöskin tässä on niin kuin tavallaan yhteiskunnallisesti teemaa siinä mielessä, että kaikilla ihmisillä on niin kuin, sanotaan, että syrjintä on sitä, että joku joutuu huonompaa asemaan, koska hän ei ole lihaksia. Niin jos sä oot niin kuin moni handicap-tyyppi, jos sä oot heikosti koulutettu varaton tyyppi, joka ei niin kuin tiedollisia resursseja, niin sä et pääse neuvottelemaan samaan pöytään omista asioista. Tämä on niin kuin yhteiskunnan arvo, tai mun mielestä luokitellaan aika paljon nimenomaan sillä, miten se kohtelee heikompi osaisia. Ja se on hirveän tärkeää. Palataan tämä Jeesus pesi opetuslasten jalat. Ja myöskin se, että yhteiskunta, joka polkee heikompia, niin se on, tulee mieleen vaan niin kuin Amerikka, jossa olin Los Angelesissa ihmistä asua teltassa. 60 000 tyyppiä huutelee teltasta, kun mä pankkitalon juurella. Niin siinä on niin kuin aika raadollinen kuva Amerikasta. Eli tarkoitatko sitä, että marttyyriyden roolista voi myös vapaaehtoisesti pyrkiä irti? Se vaatii niinku aika, se on niinku aika kovaa ponnistelua ja myöskin se, että ihmisten niinku voi myös niinku muut lähellä voi auttaa sitä, että tämä tyyppi, tiedätte tyypin, se kerää ne sukat, valittaa, kärsii, mutta kuitenkin se tekee lopuksi, niin me voitaisiin olla kivoja sille tyypille. Me sanotaan, että kyllä me voidaan osallistua ja auttaa, mutta tavallaan myöskin työpaikalla sellainen tyyppi, joka jää yömyöhään, tekee valot palaa siellä niin kuin kämpässä, niin voitaisiin sanoa, että me voitaisiin jakaa reilumminkin näitä. Et mun mielestä me voitaisiin yhdessäkin niin kuin auttaa ihmistä, jolloin sellaisen, tämä niin kuin tavallaan monesti juontaa juurensa sille, että tyypillä on taustalla ankeita tapahtumia tai traumaattinen lapsuus. Ja niin kuin muun muassa on tämä Ninni, joka on näkymätön lapsi, niin hän tulee näkyväksi vasta siinä tilanteessa, kun hän niin kuin esittää vaatimuksia ja niin kuin löytää sen sisäisen kiukkupussinsa. Et niin kuin me voidaan niin kuin auttaa Ninniä muuttumaan näkyväksi. Todella mielenkiintoista, Janne Viljamaa, sosiaalipsykologi, tietokirjailija. Joko sä referoit sun omia kirjoja, se ainakin lähtee tuon oikein. No joo, mutta myöskin se, että kun minä opetan yhteiskuntaoppia ammattikoulussa ja meillä puhutaan asioista oikealla nimillä. Ja mun mielestä tavallaan kun liittyy tähän myöskin, eli katsottiin sitä rasismikohua, sitä Valtaoja-haastattelua, niin voi että onpa pelottava pappa tämä Esko Valtaoja. Ja se, että se on opiskelija. Mä näen ymmärrä meidän omien mustiopiskelijan reaktioon, että he säälivät Valtaojaa. Heitä hän on oikeasti hyvä ihminen. Me voidaan testata kaikki luokka ympäristössä. Aivan mielenkiintoista. Sä oot kuitenkin niin ajan hermoilla tässä kysymyksessä. Joka päivä jutella.
lämpimät kiitokset, Janne, että olit meidän vieraana, ja eikö niin, että sä myös puhut tässä messujen aikana? Aivan mahtavaa päästä tänne Viljamaan show alkaa kello 12. Se me tsekataan. Kiitos, Janne. Kiitos paljon.